esitelty ensimmäinen ottelu ja tosissaan häkkiin kohta astelee Inge Halonen. Joo, kuten ehkä nimestä voi päätellä, niin Norja on ehkä kotimaa, mutta kyllä siellä taitaa juuria olla täältä Suomestakin. Toi kaikkihan tietää sen, että kolmessa aallossa Norjaa Suomesta muutettu. Metsä suomalaiset 1500-luvulla, 1700-luvulla, Kveenin suomalaiset ja nyt sitten 1800-luvulla ja näihin päiviin saakka niin on työn perässä muutettu Suomesta sinne. Tiedä sitten, kuinka kaukaa Ingen sukujuuret on Suomesta. Olisi mielenkiintoista kuulla ja katsotaan, saadaanko mieheltä joskus vastaus, jos seuraat Hamaras viimeistään. Siinä nähdään, että hän on ainakin hyvä tuulisena, valmiina, heitteli ilmavia potkuja ja lyöntejä. Se on tietysti aina merkki siitä, että jotain on treenattu, jotain kamppailulla ja uskoin vapaaottelu ainakin. Hän tuossa viime Hamaras teki debyttinsä, silloin sitkeästi otteli, sitkeä sissi, mutta lopulta kuitenkin Alexander Kaani oli liikaa hänelle. Mutta osoitti siinä ottelussa kyllä, että vaikka... Kyllä. Taisi olla enemmän semmoinen lukkopainipohjainen ottelija. Valitettavasti vastustaja Ares Amerikainen nyt oli lakevempi paini. Ja lukkopainipohjaisuus tietty tukisi myös se, että siellä on kulmassa pohjoismaisen vapaattelulegenda Jon Ola Veinemo, joka oli muun muassa ADCC-maailmanmestari. Hattopuoli on varmasti haljassa. Sanottu, niin ainakin äsken nähti lyönnit lähtevän ja potkut lähtevän aika vauhdikkaasti. Siinä saa kameran sieltä istua. Otetaan kaveri häkkiin, siinä vedettiin vielä viimeiset silikoonit, vaan vaseliinit naamaa ja muutakaan mies häkkiin. Debyttiinsä Hamarassa. Viime Hamarassa silloin tossa, niin kuin puhuttiin aiemmin, niin tappio tuli. Ja sitä kertoi, että suurin syy siihen oli, että hän liikaa kumarsi ja kunnioitti Otto Saarta. Nyt kaikki kuulemma tämmöinen on tiputettu pois. Nyt ei mennä kättelemään, nyt ei mennä tekemään kavereita tonne, vaan nyt lähdetään tekemään jälkeä. Ja hän lupasikin tossa aika kysyin, että minkälaiset terveiset yleisölle, niin hän sanoi, että hän ei iske aika vahvasti, kun Misi Saaristo oli sanonut, että hän lupaa väkivaltaa. Ja samaan kuulemma nyt Rasperin asenne. Rasperilla on kyllä hyvät mahikset tarjota semmoista räväkkää ja räjähtävää pystyräiskettä. Urheilusta tietty kyse, mutta väkivalta on ehkä hyvä kuvastamaan sitä ottelutyyliä. Ja varmasti asia auttaa myös se, että juuri löytyy Porista. Se on totta, eli Porin kautta Turkuun, niin kuin sanonta sanoo. Kaikki tietää, että on vierättänyt Turkuun. Sen verran vielä yleisölle Rasselta terveisiä, jos näin tuttavallisesti häntä Rasseksi voidaan kutsua, niin hän on illan ensimmäinen matsi, hän on otettu siitä kunniasta. Hän aikoo aloittaa illan räjähtävästi ja asettaa tason, mihin muija on sitten yllättävä. Siinä on hyvä asettaa se rima ja kovat lupaukset ja tietenkin toivotaan myös lunastaa. Kyllä, ja kiitokset. Haluaisi lähteä Rasse vielä Kamosportierille, joka hän taas Kamosportieri, joka on sponssaa FFGlle sekä sitten treenikavereille. Siellä on Tipi Hirvikangasta, Sami Sakkaa, Eli Ristimäkeä ja Ramin Amerikaania sekä tietysti Turku Muitaita, joka on myös auttanut valmistautumisen. Eli mielenkiintoinen matsi tulossa. Katsotaan, mitä lähtee, minkälaisen tahtipuikot ilta saa aikaan. Ainakin merkki sieltä, että vedetään yläfemmat, kun tuossa kohta lähdetään ottelemaan, niin se lupaa, että ihan hyvää urheiluhenkeä niin kuuluukin. Kyllä. Ja sitten siitä niin touch, sen jälkeen lähdetään ottelemaan. Rauhallisen onnen Rasperka ainakin on.
Halonen taas muutaman tota, kovan osuman saanut potkuilla sekä lyönneillä. Sieltä tuli vahva haku Rasmerilta. Halonen ei tykännyt siitä ja lähti tekemään mattaa. Joo, toki se on yleistä, että kun ihmiset lyödään päähän, niin sitä pyrkii välttämään. Ja usein lähtee ne alasviennit. Varsinkin jos on painipohjainen kaveri ja vastaus sun tietää olevan kova pystyottelija, niin se on ihan turvallinen vaihtoehto lähteä sitä alasvientiin hakemaan, mutta se tietenkin täytyy tehdä myös huolella. Sen verran vielä tuosta Rasperin valmistautumista, hän sanoi, että on myös yksi syy viime ottelussa tappi oli se, että hän liikaa kunnioitti ja pelkäsi Otto Saaren painia, ja hän on nimenomaan näitä tilanteita, missä nyt ollaan, eli häkkipainitilanteita treenannut, ja niihin hän on panostanut, että niissä hän ei koe enää semmoista epävarmuutta. Ja näyttää ainakin tällä hetkellä, sieltä haettiin vähän tämmöistä niin kuin kimurapuolustusta, ja nyt hyvin pidetään kaveri hallussa, ettei ainakaan Halonen vielä saanut kipattua Rasperia selälleen, ja katsotaan, tuomari on siinä vieressä koko ajan katsomassa, että ukot tekee työtä, jos ei tehdä työtä, niin sitten otetaan breikki ja lähdetään taas pystystä. Joo, se on, FinFighterskin on perinteisesti ollut tämmöinen mattopainotteinen seura, että tavallaan, että jos sielläkin treenaa tarpeeksi pitkään, niin varmasti tulee varmuutta siihen mattootteluun, eikä sitä niin paljon pelkää niitä kaatojakaan sitten välttämättä. Tietenkin Rassi tässä fiksusti pyrkii pitämään ottelun pystyssä, koska se on se hänen vahvuutensa. Ei välttämättä ihan semmoinen tota, ottelukulku, kun Rasper oli toivonut. Toki nyt tosi räjähtävästi sieltä itsensä kampes pois, mutta Halonen vielä räjähtävämmin kampes takas seinään vasten. Mutta siinä nähtiin, että hyvin nopeasti voi tilanteet elää. Kyllä. Seinäpaine näyttää yleensä ehkä katsoja silmään semmoiset, että siinä ei hirveästi tapahdu, mutta se vapauttelu on ehkä raastavin osa-alue, mikä usein ratkaisee sen, tavallaan se ottelun kulun, että joko siinä väsytään tai sitten jompikumpi ottelija pääsee sinne alueelle, missä haluaa olla. Käänne kohta niin sanotusti. Sanoo, että kolme asiaa pitää hallita. Pystyottelu, mattoottelu ja paini. Ja paini on niistä se, mikä vähintään pitää. Ja paini painotteista tämä on tähän mennessä ollut ja tosissaan katsotaan, miten tämä tilanne tästä etenee. Halonen kovin haluaisi tuota ottelun tietysti sinne mattoon viedä, jossa hän kokee tuota tilanteen vahvemmaksi, mutta hyvin tuo Rasper aina kun avautuu Haloselta leuka tai rinta, no niin sieltä polvea tulee, nyt tuomari käykin irrottamassa. Kaverit toisistaan jatketaan pystyssä, katsotaan miten Rasper tähän tilanteeseen nyt vastaa, sieltä tuli erittäin kova alapotku toinen perään. Näitä ei Halonen kovinkaan tuota, näitä blokkaava. Jälleen tuli tuomari. Hän lupasi aloittaa illan räjähtävästi ja hetki siinä kesti, mutta sieltä se tuli. Kyllä. Erittäin vahva polvi suoraan leukaan ja Inge Halonen unille. No. Ja kaverilla vieläkin jalat siellä. Ihan kumia. Vähän pyöritteli päätä, että oliko tämä mukaan oikein sen paikkaan pistetty poikki, mutta kyllä hän näkee kaverista. Joo, ihan oikein. Joo, ei tässä tapauksessa ollut kahta kysymystäkään. Toki se, että iso osuma tulee päähän, niin siinä saattaa olla hetken aikaa semmoinen todellisuuden tai koetuksella. Ja varmasti Ingekin sen ymmärtää viimeistään tässä häkistä poistuttaessa, kun näkee matsia, että ihan oikein se meni. Tässä oli ehkä nähtävissä vähän just tätä, että Inge Halonen kovin yritti sitä seinäpainia ja teki paljon työtä siinä. Rassi sai pidettyä itsensä paljon rennompana ja kun tuomari tuli väliin ja totesi, että tässä ei nyt tapahdu tarpeeksi, että otetaan uusi alku, niin siinä näki selkeästi, että Inge alkoi olemaan jo vähän väsyneempi mitä Rasse, joka sitten tässä on hirveän positiivista, koska edellisessä ottelussa tuntui, että Rasberg itse oli se, joka väsyisi. Nyt ei ollut siitä huolta. Kyllä, tämä oli erittäin vakuuttava suoritus. Ja tuota, hieno voitto Rasperille ja varmasti, kun hän puhukin siitä, että hän haluaa sen tuota itseluottamuksen nostaa takas ylös, mikä ehkä tuossa edellisen tappion jälkeen vähän tuota, luisu siitä alas, niin sieltä se tuli. Tyrmäysvoitto ensimmäisessä erässä ja tuota, tästä on erittäin hyvä jatkaa. Ensimmäisessä erässä ajassa 3 minuuttia, 14 sekuntia. Tyrmäyksellä punainen kulma, Rasberg Mäntsylä. Se
siinä nähdään hieno urheiluhenkeä, kaverit vielä juttelee ja hymyilee, varmaan käy matsin vielä läpi siinä, että mitäs siinä tapahtukaan. Nyt kuunnellaan Rasperin kommentit. One more thing, I want to give a big shout out to my coaches, Tippi, Sami, Ramen, thank you so much. I also want to give a big shout out to Impact MMA World. This all started, FFG, Sporting Kampai Lukeskus, everybody who's been there for me on this journey. Without you guys, I wouldn't be here in this cage. Thank you. Thank you all, and enjoy the night, guys. Hieno mies, hieno puhe. Kyllä, siinä oli tämmöisiä maailmanmiehen elkeitä ja hyvin otti yleisö haltuun.